nostettiin sillä aluksi Market Taylorin tuo liikenne 3000 vierailijan kuussa. Okay. Ja sitten AI:n avulla 3000 15 000 ihan parissa kuukaudessa. Jokainen, joka ei tee tekoälyllä nyt jotain, niin ampuu itseensä jalkaan. Mehän ollaan tässä niinku tekoälyn kanssa, siis käytännössä sanon näin, että tää on niinku jopa turboahdettu krypto. Mä olin Piilaaksossa, asuin vuoden ja sitten kaikki siellä, mä hain product management-tyyppisiä rooleja, niin kaikki kysy, että osaanko mä koodaa. Me päästään kyllä niinku 10 miljoonaan exittiin jonkun kourallisen vuosien päästä ilmankin. Se pitkittyi tosi pitkään ja me luultiin, että nyt tää on varmaan tässä. Ja sitten lopulta sijoittaja päätti vetäytyä siitä kuviosta pois, niin siinä kohtaa me tiedettiin, että no niin. Vieraana Teemu Raitaluoto. Tervetuloa Epäreilu etu podcastiin. Seurassasi Mikael Hug. Niin sä oot tekoälyhommissa nykyään mukana. Kyllä. Mä perustin uuden firman nimeltä AI Contentify, joka tosiaan tekee tekoälyavusteisesti blogipostauksia ja auttaa SEOssa, niin tää on se uusi firma, että tämmöistä nykyään. Siis koodat sä itestä? Mä koodaan itse, mä teen vähän kaikenlaista. Mä oon aikaisemmin tehnyt myyntiä ja markkinointia ja sitten mä oon opetellut koodaamaan noin 6 vuotta sitten. Et mä koen, että se on mun oma epäreilu kilpailuetu. Niin, okei. Sä menit ihan suoraan siihen, että mikä se on. Kyllä. No se on totta, joo. Sulla oli aikaisemmin se Market Taylor business. Me tavattiin siis aikoinaan Kiukaassa, tämä Kius-akseleraattori. Meillä oli Superesta, teillä oli Market Taylori. Silloin tutustuttiin se teidän touhuihin. Ja nythän sitten siinä kävi silleen, että teette exitin siitä. Onneksi olkoon muuten by the way siitä. Kiitos. Joo. Se on huikea juttu. Mulla on itse asiassa joku tämmönen jopa clapping. Kokeillaan. Näin. Ole hyvä. No, meillä on hyvä yleisö täällä. Tosi kova homma. Miten siinä ei ollut mitään tekoälyä taustalla siinä softassa, mutta sehän kasvoi. Te olitte Singaporessa, muistaakseni vaikutitte aika vahvasti sieltä Platalla. Ja kerro koko homma. Mä kuulijatkin tietää, mistä puhutaan. Eli tämä oli tämmöinen tuote, joka pystyy personoimaan B2B-yrityksiä siten, että tuote tunnistaa, että mikä yritys tulee web-sivulle käymään. Ja sitten vähän niin kuin tuo lead feederi. Vähän niin kuin lead feederi, että analysoidaan siitä, että mikä liikevaihto, mikä toimiala, kaikenlaisia muita datasignaaleja. Ja sitten meidän käyttäjällä taas on tämmöinen no-code-työkalu, jolla pystyy personoimaan sisältöä web-sivulla, käytännössä muuttamaan mitä tahansa siellä web-sivulla ilman, että tarvitsee koodata, ja sitten tekemään sen jokaiselle eri asiakassegmentille. Niin tosiaan tämä myytiin Piilaaksoon yhdelle siellä toimivalle ostajalle. Okei, ootko sä miljonäärinen? En sen takia. Niin, verottajalle tiedoksi, että ei. Että hyvä, että pärjätään. Kyllä. Huikea. Siis, tuliko se sulle yllätyksenä se, että se myytiin? Tai sille, että Piilaakso on semmin kaukana Helsingistä? Siinä oli ehkä semmoisia hyviä niin kuin signaaleja, että nyt on hyvä hetki laittaa myyntiin se. Mä itse innostuin tekemään niin kuin tekoälyllä jotain tässä viime vuoden loppupuolella. Huomasin, että nyt olisi tilaisuus perustaa jotain uutta, ja sitten mietin, että no, jokainen, joka ei tee tekoälyllä nyt jotain, niin ampuu itseensä jalkaan, että kannattaa niin kuin puhua siinä jotain. Ja sitten, jos mä niin kuin kuvaan siitä vielä eteenpäin, että miten tämä ajatus tuli, niin alun perin Market Taylorilla mä kirjoitin blogipostauksia vähän niin kuin ChatGPT:llä suoraan avusteisesti, ja sitten pikkuhiljaa aloin itselläni optimoimaan semmoista prosessia siihen. Ja sulla oli silloin oliko sulla GPT-2 vai 3? Se oli just tullut ChatGPT ulos, niin me käytettiin. Niin, eli se oli sitten 3. Joo. Se oli aluksi copypastea niin kuin vähän edestakaisin sitä, mitä moni nykyään tekee, mutta sitten sen jälkeen on otettu kaikki automaatiot käyttöön, on integroitu eri platformeja niin, että kaikki kuvat tulee valmiiksi, saadaan metatekstit generoitua ja kokonaiset blogipostaukset kanssa luotua. Joo. Ja tuo on huikea ChatGPT. Me itse ollaan käytetty tässä meidän bisneksessä niin tekoälyjä, no koko oikeastaan olemassaoloajan, eli niin kuin 3 vuotta vähän päälle. Ja siis se on kehittynyt ihan crazysti. Muistan, kun se tuli se Hugging Faceilla, oli alun perin se GPTn 2 muistaakseni, ja se arvasi tavallaan aina seuraavan sanan. Ja mun mielestä sekin oli niin kuin huikeaa. Mä muistan, että mä tein jonkun LinkedIn-postauksen sille, että
mä olin kirjoittanut sille jollain 2.5, ja se oli se Hugging Faces joku semmoinen oma interface, mikä oli jostain GitHubista nykästy. Ja siis mun mielestä se oli jo ihan täynnä räjättävää, ja sitten me käytettiin Synthesia ja Jasperia ja vaikka niitä muita tekoälyjä. Ja nyt sitten kun tuli tämä ChatGPT-homma, niin sitten se tuli vähän niin kuin massa juttu, että kaikki niin kuin lähti niin kuin isosti siihen teemaan sitten mukaan ja alkoi kiinnostamaan se tekoälyjuttu. Mikä sun näkemys nyt sitten siitä on, sori mä vähän keskeytin sua siitä tarinasta, miten toi AI Contentify tuli, mutta mikä sun näkemys on tässä niin kuin tekoälyn tulevaisuudesta sille, että miten se vaikuttaa meidän kaikkien elämään? Se tulee aika merkittävästi vaikuttamaan siihen, miten aikaisen vaiheen startupit vaikka pääsee liikkeelle. Siinä missä aikaisemmin joko toimitusjohtaja kirjoitti blogia, jos kirjoitti ollenkaan, niin nykypäivänä voi ottaa työkalun käyttöön, joka hoitaa sulle sitä sun puolesta, ja tavallaan sä alat saamaan netistä kauppaa orgaanisesti ilman, että sun tarvii hirveästi edes panostaa siihen. Niin tämä on tavallaan se niin kuin oma tulevaisuuden visio, miten startupit erityisesti, isommat firmat, ne joko tehostaa prosesseja tai sitten niillä on riittävästi resursseja kirjoittaa manuaalisesti vielä kaikki. Et se tietysti jakaa vielä mielipiteitä tämä sisällön laatu ja kaikki nämä, niin kaikki ei voi käännyttää kerralla vielä. Mutta mä uskon, että se menee, tulee menemään siihen, että sitä tulee käyttämään kaikki. Niin toi, niin GPThän on, niin kuin, siis GPT-4 on hyvä. Niin kuin, siis, se on niin kuin nykyään etenkin, niin kuin suomen kielikin on niin kuin muuttunut tosi hyväksi. Se oli vielä niin kuin puoli vuotta sitten semipaskaa, ja niin kuin siis silleen, että sitä piti korjata aika paljon. Mutta nytten, siis mun mielestä viime kuukaudet se on ollut ihan niin kuin timanttisen hyvää. Mutta sitten tosi monessa, niin kun just käyttää niin tekoälysoftia, niin niissä on silleen, että sehän on aika köpöä se kieli, koska ne käyttää sitä 3.5, mikä tulee se Playgroundin puolelta käyttöön, mitä mä oonkin käsittänyt, niin tavallaan, mä oon käyttänyt nyt hetken aikaa, siis muutamia blogipostauksia mä kirjoitin tuolla AI Contentifylla, ja itse asiassa oli yllättäen hyvä laatuinen, että siis parempi kuin mitä muut niin kuin suomenkieliset tekoäly tämmöiset jutut, enkä mä vaan sano siksi, koska me ollaan niin kuin tuttuja, vaan niin kuin ihan siis tosiasiassa se tuntuu paremmalta, että miten te teitte sen, että se on parempi? Miksi se tuntuu paremmalta? Vai oliko mulla hyvä tuuri? Sekin voi olla. Siinä, miten me ollaan niin kuin luotu sitä, on se, että siinä yritetään mahdollisimman paljon tuoda myös niin kuin kontekstia mukaan siihen, että jos sulla on hyvin tarkka se aihealue, mistä sä kirjoitat, ja tällä hetkellä se on vaan niin kuin, että paljon juontuu siitä, että miten se sun blogin rakenne, mikä se outline on, minkä sä oot kirjoittanut. Puhutaan ehkä briefeistä. Niin kuin. Prompti. Ei pelkästään prompti, mutta sillä promptilla luot tämän briefin, että sulla on artikkeli, sä tiedät sen rakenteen ja sen otsikot, niin just siitä näin. Pystyy luomaan tavallaan paremman suuntautuvan artikkelin. Joo. Ja sitten siinä on myös etu, että sä kirjoitat sen koko artikkelin kerralla, koska silloin sulla on kaikki se mahdollinen konteksti sen sijaan, että sä kirjoittaisit niin kuin pätkä kerrallaan, ja tekoälyn pitää aina tietää, että mitä seuraavaksi. Niin se tuo paljon lisää niin kuin sitä hyötyä, että kirjoittaa koko jutun Tämä eihän ole hirveän vanha tämä uusi firma. Eikö tämä ole niin ihan tyyliin tänä vuonna? Tämä on maaliskuussa perustettu, kyllä. Maaliskuussa. Ja nyt mä katselin, että teillä oli jotain, siis tsekkasin Uber Suggestista, niin teillä oli jotain 20 000 kävijää kuussa orgaanista. Joo. Se oli kilpailtu teema. Miten siinä pystyy tuollain? Se on aika paljon alakantti, eli meillä on nyt 80 000 vierailijaa kuussa, se niin kuin todellinen määrä. Okay. Ja web-sivu on laitettu tammikuussa pystyyn, ja sitten maaliskuussa alettu niitä blogipostauksia enemmän laittamaan, ja sitten rakentamaan linkkejä. Eli me tehdään sisäisesti sitä linkkien rakennusta. Mä tein sitä itse Market Tailorilla aikoinaan. Me nostettiin sillä aluksi Market Tailorin tuo liikenne 3000 vierailijan kuussa, ja sitten AISellyn avulla 3000 15 000 ihan parissa kuukaudessa. Et siinä oli, niin kuin, jos sen purkaa näin vaiheisiin, että meillä on case studit noista molemmista, että meidän web-sivulta löytyy hyvin molemmat kuvattu auki, mitä on tehty siellä. Okei. Ensin, miten sä rakennat linkkejä? Mikä on sun, siis niitä pystyy ostamaan, niitä pystyy tekemään vaikka mitä. Mikä on sun menetelmä, koska selkeästi näyttää verkkiva? Siihen on tosiaan monta eri metodia, mutta se, mikä mä oon itse havainnut todella hyödylliseksi, on se, että on olemassa eri markkinointiyhteisöjä, missä on muita web-sivuomistajia, jotka haluaa myös vaihtaa linkkejä. Kaikki haluaa linkkejä itsellään. Ja mistä se löytää?
Niitä on eri Slack-ryhmiä, niitä voi, ja meillä on omakin yhteisö nykyään siihen, että sinnekin voi liittyä vaihtamaan. Okay. Ja sitten pitää vaan tietää, niin kuin, että minkälaisia linkkejä sä haluat itsellesi, onko ne minkälaatuisia, ja sitten kenen kanssa kannattaa vaihtaa ja tämmöisiä. Et sen takia me tarjotaan sitä myös itse palveluna, että moni meidän asiakas, niin ne tietää, että sisältö yksissään ei välttämättä riitä, jos niillä on ihan tuore web-sivu. Niin sen takia me myydään myös palvelun linkkien rakennusta. Okei, joo, koska siis toi on semmoinen, mitä ei, etenkin niin jos puhutaan vaikka B2B-puolesta, niin siellä ei niin lähtökohtaisesti kyllä hirveästi linkkejä rakennella. Ja siis niin isoissakin firmoissa, niin yllättävän on köpöstä se, että siis ne on tullut tuurilla jostain niin kuin, muista joistain niin yhteistöistä, mutta ei varsinaisesti tämmöistä aktiivista. Paljonko pitää linkkejä rakentaa ja paljon pitää noita niin kontenttia tehdä ja minkä mitta sinne pitää olla? Sillä kontentin mitalla ei välttämättä ole niin paljon merkitystä, että riippuu tietysti minkälaisia kilpailullisia artikkeleita siellä on niin kuin muut julkaissut, mutta siihen 80 000 vierailijaa, niin meillä on nyt noin 500 linkkiä, mitä me ollaan rakennettu. Me ollaan julkaistu päälle 6000 blogia, joista tietysti meidän algoritmi menee koko ajan eteenpäin, niin viimeaikaisimmat on niin parhaimman laatuisimmat. Niin tavallaan pienempi määrä voisi riittää tänä päivänä kuin sitten. Eli teillä on vain blogisivu, missä on aivan älyttömästi tavaraa. Kyllä. Me kirjoitetaan sekä niin kuin aiheista, mitkä liittyy kiinteästi meidän niin kuin siihen aihepiiriin, siihen mikä meidän tuote itsessään on, mutta sitten me puhutaan myös paljon tämmöisistä aiheista, mitkä liittyy ongelmiin, mitä meidän asiakkaat on rotkomassa, tai ylipäätään esimerkiksi startupeista ja yrittäjyydestä vaikka julkaistaan valtavasti. Me saatiin maininta Forbesilta ja me ollaan saatu toinen maininta entrepreneur.comilta ihan vaan sen takia, että joku on löytänyt meidän julkaiseman artikkelin ja sitten he linkkaa siihen, niin sitäkin kautta rupeaa saamaan sitten linkkejä lisää. Okei. Ootko ollut niin aina joku SEO-ukko? Ei. Viimeiset pari vuotta. Ja se niin silloin kun me tavattiin, siis siitä on joku yli 4-5 vuotta aikaa, niin mä en muista, että oltaisiin puhuttu mitenkään niin SEO-asiasta varsinaisesti sun kanssa. Kyllä. Mä oon ehkä luonut itselleni siihen semmoisen epäreilun kilpailuedun täällä Suomessa, että siitä ei puhuta hirveästi. Se ei ole kovin niin kuin massiivinen toimiala täällä Suomessa. Ja se johtuu ehkä osittain siitä, että täällä on vähän bisneksiä, jotka haluaa kansainvälisen markkinoille, ja siinähän se on oikeastaan paras. Nyt sitten kun startupit tulee Suomesta, niin ehkä mä voin nimetä kourallisen semmoisia, jotka oikeasti haluaa niin kuin isosti inboundina saada asiakkaita KV-markkinasta, niin se on siinä mielessä niin kuin rajattu markkina. Et sen takia mekin myydään niin kuin globaalisti tällä hetkellä. Joo. Miten se tuli, niin kuin, mikä se matka oli siinä, että se tuli, niin kuin, oliko sulla jotain kipua siinä, että jumalista, että tämä on niin pakko aika hiffaa tätä juttua? Koska se asiahan se on ollut pitkään, siis jengi on tehnyt sitä asti, kun on ollut hakukoneet, niin niitä on tehty. Mutta sitten, ja nyt tällä hetkellä niin SEO on niin todella kilpailtu skene, ja nyt moni puhuu, että siirryttäisiin SEOsta CRO, eli Conversion Rate Optimizationiin, koska SEO alkaa olemaan niin käsittämättömän hankala skene. Mutta sitten te kuitenkin ihan täytänä uutena niin tekijänä niin päästä tuommoisiin lukuihin, miten tämä matka meni? Ja nyt pari sanaa meidän sponsorista. Tän jakson tarjoaa mentorsprint.com. Kuten teistä jo moni tietää, niin mä oon ollut itse mukana Mentorsprintissä sekä luomassa alustaa että tekemässä sen tekoälysisältöä. Tämän alustan idea on siis se, että kuka tahansa voi opetella tekoälyjen käyttämistä omassa työssään. Mentorsprintin alustalla käydään läpi kaikki tämän hetken suosituimmat tekoälyt ja opetetaan ihan kädestä pitäen esim. Kuinka luodaan tekstiä, kuvia ja ääntä tekoälyn avulla. Kaikki opetukset tapahtuu suomen kielellä, eikä käyttäjältä vaadita mitään aiempaa tekoälykokemusta. Normaalisti tämä maksaa 30 € kuussa, eikä se sido sua mihinkään. Mutta jos sä käytät koodia epäreilu, sä saat 15% alennusta. Joten mene osoitteeseen mentorsprint.com ja lähde kokeilemaan tekoälyn mahtavaa voimaa. Nyt takaisin jaksoon.
No se oikeastaan se oma tarve tuli sieltä Market Tailorista. Meillä oli hyvin niche-tuote, jossa niinku kysyntää ei niinku suorilta käsin ole paljon ollenkaan. Et se product market fit on tosi hankala. Tiedetään, että Jenkeissä löytyy kilpailijoita, joilla on vastaavia tarjoamia, mutta sitten niinku, että miten he löytää tämmöisen suomalaisen pienen yrityksen täältä, niin SEO on aika hyvä semmoinen vastaus tähän. Kun taas sitten myöskään myynnin kautta, miten sä löydät ne yritykset, jotka on just oikeassa vaiheessa ostamassa sitä hyvin nicheä tarjoamaan, varsinkin kun ne tietää jo siellä niin kuin sen kilpailija, joka on siellä Jenkeissä, niin me huomattiin, että orgaanisen kanavan kautta meille tulee parhaat asiakkaat. Ne tietää, että ne on valmiita ostamaan, ne tekee täsmällisiä hakuja vaikka B2B web-sivun personoinnista, ja sitten lopulta löytää se ratkaisu, joka tulee ykköseksi. Me mentiin meidän kilpailijan ohi 3 kuukaudessa tekemällä systemaattista SEOta. Okei, kuka teidän kilpailua? Se on tämmöinen kuin Mutiny, joka nosti 50 miljoonan rahoituksia. Okei, what? Okei, aika kova. Kyllä. Et jos sä nyt menet katsomaan, niin Market Tailor tulee ykkösenä, jos sä menet B2B website personalization niin hakusanalla tonne. Et se on se täsmällisin termi, mikä kuvaa Market Tailoria. Se tulee saman tien ykkösenä. Okei. Niin tämä on tavallaan semmoinen niin kuin kilpailuetu, mikä me saavutettiin. Ja sitten kun myytiin yritystä, niin ostaja oli tosi innoissaan siitä, että meillä on jo niin kuin terve liidikanava hankkia asiakkaita, ja myös ollaan niin kuin luotu itsellemme kanava, missä voidaan myös kilpailla niin kuin näiden isojen pelureiden kanssa. Niin kuin kävelläänpäs läpi, eli mikä walkthrough. Ajatellaan näin, että jollain meidän kuulijalla on niin kuin uusi idea, tai siis se haluaisi tehdä oman bisneksen, oman niin kuin startupin tai oman yrityksen, siis niin kuin, että ei nyt hae mitään valtavaa kasvua, mutta että haluaa, niin mikä on niin kuin sun niin kuin hyvin no niin, mä yritän hakea näitä suomenkielisen sanoa, mutta siis hyvin niin kuin tavallaan yksityiskohtainen pläni sillä tavalla, että miten sä voit, tämmöinen tyyppi voisi saada itsensä niin kuin lentoon niin kuin sun osaamisalueen kulmasta ainakin katsottuna. Jos haluaisi niin kuin täysin SEO-pohjaisesti lähteä vai? No ilmeisesti se on aika hyvä tapa tehdä. Siis mun mielestä ainakin se on hyvä. Se on vaan yleisesti ottaen, siis se mikä sen tekee ongelmallisen mun mielestä on siis se, että kun ihmiset ei käytä tekoälyä siihen, suurin osa ei vielä käytä siihen, niin siis niiden artikkelin luominen on iso duuni, ja sitten firmat tekee sen, sanotaan niin 1-2 artikkelia kuussa. Kyllä. Ja sillä päästään semmoisen niin kuin mahtavaan 12-24 artikkeliin vuodessa, joka, jos teillä on nyt, te olette ollut maaliskuusta tähän päivään, puhutaan jostain niin kuin vajaassa 1000 artikkelista per kuukausi, mitä te generoitte. Ja mä luulen, että varmaan generoitte alussa enemmän kuin mitä te generoitte tällä hetkellä, niin pystytään niin kuin näkemään se, että SEOlla on ihan valtavan voima vieläkin, ja siis ihan täysin niin kuin tuntematon firma pystyy tekemään sen, mutta ihmiset tulee näissä yleensä ottaen sen, että okei, no, mä en edes keksi, että mistä mä keksin nämä kaikki teemat. Että niin kun, sä voit keksiä eka 100 teemaa, mutta jossain kohtaa alkaa niin kun pätkimään. Niin tavallaan just se, että joku tyyppi on miettinyt omaa bisnestänsä, niin ilmiselvästi, ja totta kai se on tosi hyvä, mutta se on vaan pelätty asia nykyään. Ja siksi ihmiset alkaa enemmän miettiä, että vaan mainostaisi. Niin tätä tässä haetaan. Siinä on niin kuin, kun mä oon jutellut erilaisten asiakkaiden, erilaisten niin kuin perspektiivien kanssa, niin se, mikä toistuu, on se, että moni on vähän niin kuin varovainen vielä sillä tavalla, että voiko me julkaista artikkelia, mitä mä en ole lukenut vielä. Ja sitten mä sanon heille, että no, kukaan ei vielä kuullut teistä. Te olette pieni startup, josta niin kuin, te olette just päässyt, niin kuin, että on web-sivu livenä ja näin poispäin. Me tehdään jatkuvasti sillä tavalla, että me julkaistaan niitä artikkeleita ja sitten optimoidaan niistä vaan 5% joka kuukausi. Ne, jotka oikeasti saa lukijoita. Okei, eli nyt käypä lähemmin. Mitä tarkoittaa sulla optimointi? Eli sitä, että lisää sinne vaikka kuvia, jotka sopii paremmin siihen teemaan, lisää sinne esimerkiksi jotain ekspertin haastattelu, jotakin tämmöisiä quoteja tai muita pätkiä. Jos YouTubesta löytyy hyviä videoita, mitä upottaa sinne blogipostaukseen, niin tämmöistä niin kuin laadullista optimointia. Eli teet sä sillä tavalla? Eli sä otat niin kuin, otetaan vaikka nyt niin kuin helpommin käsitteen vuoksi nyt vaikka 100 artikkelia kuuhun. Ajatellaan, että tehdään 100 artikkelia kuussa, te vaan printtaatte teidän softalla
oletan, että se on teidän softaa, Kyllä. te käytätte että printaatte sieltä 100 artikkelia ihan vaan lukematta, lyötte vaan sisään, ja sitten aloitte katsomaan jollain aika viiveellä, että okei, nämä artikkelit itse asiassa alkaa pärjää. Mikä on se thresholdi, että sä sanot, että tuo on hyvä ja tuo on paskaa? Se riippuu ihan siitä tavallaan, että mikä sun nykyinen niin kuin trafiikkimäärä on, että jos mietit vaan, että mitkä blogit optimoida, niin optimoida niistä vaan ne, jotka saa eniten trafiikkia, koska niitä muita artikkeleita kukaan ei lue. Niin eihän sillä ole väliä sitten, että mitä niissä on sisällä. Mutta paljonko se trafiikki pitää olla, että sä saat sitä mieltä, että tässä on potentiaalia? Se riippuu sun niin kuin omasta siitä, mikä sun lähtötilanne on. Että lähtötilanne on 0. Me tällä hetkellä optimoidaan vaan ne, jotka saa yli 200 lukijaa kuussa. Okei. Okay. Ja sitten kun te optimoitte, niin paljonko ne yleensä tuppaa sit saamaan sen jälkeen seuraavassa kuussa? Se vaihtelee tosi paljon, että siihen vaikuttaa se kokonaishakuvolyymi ja kaikki mahdollista, mutta ollaan me nähty artikkeleita, jotka on tuplannut niiden trafiikin vielä. Että sitten me syötetään niin voidaan ajatella, että 200, niin 400 on niin pirun kova juttu. Ja sitten me käsin optimoidaan niin kuin nämä, ja sitten sen jälkeen me otetaan kaikki ne opit, mitä me ollaan niin kuin opittu siitä artikkelien optimoinnista, ja sitten syötetään takaisin meidän tuotteeseen, niin että me voidaan parantaa jatkuvasti. Ja meillä on tämmöinen feedback loopi koko ajan. Okei, miten sä keksit ton prosessin? No se tuli jotenkin luonnollisesti siinä mielessä, jos sä mietit tämmöistä niin kuin MVP-ajattelua tyypillisesti startupeissa. Sä julkaiset ensimmäisen version tuotteesta ja sitten vasta alat niin kuin selvittää, että no, haluaako asiakkaat ostaa sitä, pitäisikö niiden käyttää sitä ja mitä muita featureita ne haluaa. Niin miksi me ajatella samalla tavalla sisällön kanssa? Sä julkaiset MVP-sisällön, minimum viable content, jonka sä optimoit myöhemmin. Tämä muuttaa markkinoinnin ja sisältömarkkinoinnin erityisesti paljon datalla ohjatummaksi kuin mitä se on ennen tullut. Ennen on vähän niin kuin tullut shamaanit ja sitten on mietitty, että no tästä aiheesta meidän ehkä kannattaa kirjoittaa, mutta sitten kaikki tietää, että nämä search volume datat valehtelee tosi paljon, että sulla joku työkalu väittää, että tälle tulee 1000 hakua kuussa, mutta se ei olekaan. Niin tässä on paljon semmoista, niin kuin, missä voi vähän niin kuin herätellä sitä markkinaa. Toi on erittäin kiva ajatus toi, että niin tekee sitä minimum viable content, MVC. Mä en itse asiassa kuullut aikaisemmin siitä varsinaisesti mitenkään puhuttavaan. Toki tuo konseptihan on semmoinen, mitä just ammatti-SEO-tyypit käyttää. Että kun me tehdään, me ei olla niin kuin, mä en voi sanoa, että me ollaan mikään SEO-tolle, me osataan kyllä tehdä SEOta, mutta ei sille niin kuin, ei voida leijua olevamme nimenomaan SEO erikoistunut, mutta me tehdään yhteistyötä niin kuin ihan siis top, niin kuin ihan kansallisen tason niin kuin top SEO-tyyppien kanssa, jotka on ollut niin kuin, jotka on ihan niin kuin crazyä siinä, sekä niin kuin B2B-puolella, mutta sitten myös niin kuin vaikka AFI-puolella ja tämmöistä, niin nämä pelibisnekset ja tämän tyyppiset asiat. Ja niin kuin siellähän niin kuin selkeästi on just se, että siellä on niin kuin tiimi, joka puskee ennen tekoälyaikaa, niin siellä oli vaan, siis yhdelläkin oli mitä parikymmentä kirjoittaa, se kirjoitti koko ajan tavaraa ulos. Kyllä. Nyt mä mietin sitä silleen, että kun alkuunhan tekisi mieli sanoa, että okei, tämähän on niin kuin periaatteessa niin kuin tekoälyn, etenkin tässä niin kuin skeneessä, mikä tietenkin tekoälyssä on niin ison asian, on tämä niin kuin tekstin tuotanto, niin tämähän olisi nopeasti ajateltuna viestintätoimistojen kuolema. Tämä on niin kuin semmoinen, mikä ei vain mun väite, vaan tämä on tietenkin niin kuin viestintäalallahan on paljon puhuttu tästä asiasta, siellä on semikauhuissa ja ne inhoaa tällä hetkellä tekoälyasioita, koska se on niin kuin ihan liian lähellä se tavallaan tuho tavallaan siinä niin kuin heidän bisneksessä, ja ne on ensimmäisen ottamassa vastaan sen niin kuin turpaan saannin. Mutta toi MVC-malli, niin periaatteessahan sitä voisi ajatella sillä tavalla, että tavallaan viestintätoimisto, joka hiffaa tämän jutun nimenomaan sen, että okei, ne ottaa vaan hommakseen, printtaa asiakkaalle 1000 blogi kuussa, ja sitten ne itse katsoo just nimenomaan just että katsoo, että mikä alkaa pärjäämään, ja sitten he laittaa oman asiantuntijuutensa sitten optimoimiseen nimenomaan noihin niin kuin tavallaan just siihen, niin kuin sanot, 5% niistä artikkeleista, niin laittaa sitten sen oman osaamisensa, joka tarkoittaa sitten jotain niin kuin muutamia kymmeniä, tai sitten sulla on 100, niin sitten muutamaa blogia sitten, missä niin kuin oikeasti vedetään niin kuin paremmaksi. Kyllä. Niin, toi niin kuin kuulostaa, tämä on siis, mä keskeytän mut, jos välillä, koska mä näen, kun se innostaa. joo, ei, mutta kun siis sitä vaan niin just kelaa, että
tässä siis nyt me ollaan semmoisen asian äärellä, siis tekoäly kanssa me ollaan semmoisen asian äärellä, että iso osa duuneista tulee poistumaan sellaisena kuin se nyt tällä hetkellä on. Melbournen yliopisto teki arviointi, että 45-50% niin nykyisistä työtehtävistä häviää niin ihmisiltä, siis sen ottaa vasta niin hommaksen tekoäly. Niin se, että jos ei ole mukana tässä muutoksessa, niin tosissaan käy silleen, että jos on vaikka viestintäalan ammattilainen, joka kieltäytyy opettelemassa tekoälyä ja sen niin kuin hyödyntämistä omassa duunissansa, niin tulee päivä, milloin se ei ole enää tarpeellinen tässä niin kuin toiminnassa. Mutta sitten taas, kun ne uudelleen miettii sen, että itse asiassa antaa tuon koneen tehdä tuon niin kuin paskaduunin, ja me optimoidaan tehdä niistä nättejä niistä, mitkä pärjää paremmin. Kyllä. Niin tämä on niin kuin sitten se juttu. Mulla on semmoinen, mitä mä tykkään sanoa, on se, että markkinoijat oli ehkä niin kuin viimeisiä, jotka ajattelivat, että heidän työ tullaan automatisoimaan ensimmäisenä, ja nyt he käyttää kaiken tämän taidokkuuden, mitä ne on vuosien varrella hankkinut, niin siihen, että yritetään vasta vaikuttaa siihen, että tekoäly ei tule mullistamaan tätä heidän työtään. Et siinä on niin kuin semmoiset valtavat taidot ja voimat, mitä vastaan joutuu tällä hetkellä vähän työstämään. Kyllä. Siis tavallaan tehdään niin alalla, mikä tällä hetkellä saattaa olla vielä semi-hankala myydä, ja vaan sitä, että tosi moni on niin vastaan sitä, ne pelkää sitä muutosta. Mutta mä väitän näin, että tästä kun mennään 3 vuotta eteenpäin, niin se suurin osa on hoksannut sen, että ei hitsi, että meidän on pakko. Siis mehän, kun vaikka tämänkin videon tässä jossain kohtaa, en tiedä, tuleeko ennen vai jälkeen tätä höpinää, mutta tulee, tämän on sponsoroinut tämänkin jakson mentorsprint.com, ja siis se on meidän tekemä alusta, missä me opetaan tekoälyn käyttämistä. Ja siksi musta tämä oli siistiä, kun sä lähestyt mua ja olit silleen, että teillä on tämmöinen setti, ja alkuun mä olin vähän silleen, että mulle siis tulee aika paljon, koska mä niin paljon puhun tekoälyasiasta, niin mulle tulee jonkun vertaan näitä niin tekoälybisneksiä vastaan. Ja siis suurin osa valitettavasti on ihan roskaa. Siis joko siinä on se, että se niiden laatu ei ole riittävän hyvä, tai sitten ne on ylihinnoitelleet itsensä ihan ulos sitä gameista. Ne tavallaan hinnoittelee itsensä konsulttibisnekseksi, vaikka oikeasti se on vain työkalu. Kyllä. Ja silloin on hirvittävän vaikea tavallaan itse niin ajatella sille, että mä maksan 600-900 € kuussa jostain, niin kuin, joka on käytännössä vaan niin kuin nätti ChatGPT, jossa on joku muu juttu mukana. Niin sitten mä olin vähän silleen, että no, mutta sitten mä katsoin teidän settiä ja sitten kävin kokeilemassa, niin mun mielestä olette niin nyt aika lähellä sitä tavallaan kansainvälistä tasoa tuossa teemassa, että niin nyt kun vaan porukka alkaa enemmän hiffaamaan tekoälyn hyödyt ja näin, niin sullahan saattaa olla käsissä tosi ihan arvokas keissi. Kyllä, ja sitten me ollaan bootstrapattu heti alusta asti. Tämä meidän palvelubisnes kanssa tukee hyvin meidän, mitä me tehdään. Tämä liittyy siihen linkkien rakennukseen erityisesti. Siinä niin kun, mä suosittelisin monelle niin kun alkavalle yrittäjälle, että niin kun preferoi semmoista konsultoivaa liikettä siihen alkuun, että pääsee kunnolla sitä tuotetta kehittämään. Sä pääset niin paljon lähemmäs asiakasta ja pystyt tuomaan kassavirtaa, joka pystyy sitten tukemaan semmoista tuotekehitystä ja muuta vastaavaa. Hyvä pointti. Tosi moni nimittäin lähtee niitä, ensin tehdään työkalu ja sitten tuodaan sinne konsultoiva aspekti sen jälkeen. Mutta sä toit sä teidän bisneksen, toit sä nimenomaan näin päin alkuun, että sä toit ensin niin konsultatiivisen puolen, ja selkeästi teit se niin työkalu vai onko tämä niin suutarin pojalle kenki? Se tuli toisinpäin. Ensin tuli tuote, ja sitten kun se tuote tarpeeksi hyvin rupesi tuomaan meille omaa trafiikkia, niin sitten me huomattiin, että no, mitä jos myydään myös tätä palveluna, mitä me tehdään meille itselle, tätä linkkien rakennusta, ja meillä on tällä hetkellä tosi voimakas tarjoama siinä, että joku sanoo, että hei, mä oon kokeillut teillä kilpailijaa, mä en ole saanut sillä tuloksia aikaan, ja sitten mä katson niiden sivua ihan sekunnin, että no teillä ei ole auktoriteettia tällä sivulla, teillä ei ole yhtään linkkiä, niin ei ihmekään, jos se sisältö ei performoi, niin sitten se on helppo tavallaan upselli tuohon. Mutta jos ei ole yhtään artikkelia, niin vähän vaikea saada myöskään auktoriteettia. Ja jos ei ole auktoriteettia, niin ei voi vaikea tehdä niin link buildingiäkään myös. Mistä pitää aloittaa? Se on kans, että se on hyvä, jos sulla on 10 artikkelia, niin sitten pystyy aloittamaan niin kuin sen link buildingin sitä kautta. Joo. Miten sä keksit näitä otsikoita? Miten se tapahtuu? Koska tuo niin aiheiden keksintähän on yleensä ihmisillä se erittäin ongelmallinen. Se, miten meidän
työkalutoimi on se, että sä annat sille yksittäisen teeman, sanotaan vaikka SEO-aiheena, ja sitten se meidän työkalu käyttää Googlen näitä hakuvolyymidatoja siinä, että se ehdottaa myös sitten näitä alateemoja sille SEOlle. Vaikka puhutaan SEO-articles tai SEO-blogging tai muita vastaavia SEO:hon liittyviä juttuja, mistä ikinä haluatkaan julkaista. Ja meidän työkalusta saa kaiken sen datan näkyviin, että onko tällä hakusanalla paljon kilpailua ja kuinka paljon hakuvolyymiä siinä on. Joskus kannattaa kirjoittaa myös nollavolyymin näitä niin, artikkeleja. onko sillä mitään väliä, koska siis ajatellaan näin, että jos sun tavoite on tehdä 1000 tai sanotaan vaikka 500 artikkelia kuussa, niin mitä väliä sillä, että siellä on myös iso osa saattaa olla, missä ei ole hakuja tällä hetkellä? Ja tässä tullaan vähän siihen, niin kuin, että me muutettiin, se alun perin meidän tuote toimi siten, että me julkaistiin tuhansia artikkeleita perustuen yhteen hakusanaan. Ja sitten me huomattiin, joka olisi esimerkiksi tekoäly vai? Ihan vaikka näin, kyllä. Ja sitten me huomattiin, ei long tailille. Kyllä. Ja sitten huomattiin, että meidän käyttäjät on vielä siinä vanhassa maailmassa, missä he miettii, että on näitä target keywordeja ja mistä halutaan kirjoittaa ja minkä verran hakuvolyymiä. Me jouduttiin räätälemään meidän tuotetta siihen suuntaan, että se toimii sen asiakkaan vanhan workflown päällä tai mukautellen sitä. Eli käytännössä miltä se niin näyttää? No aikaisemmin se oli niin, että aikaisemmin sä kirjoitit yhdestä sanasta tuhansia blogeja, nyt se on niin, että sä annat sen pääteeman tai hakusanan ja sitten valitset sieltä ihan, että okei, näitä alateemoja mä haluan käsitellä tässä. Ja sit sä eli vaikka näin, että siis sun pääteema on tekoäly, kyllä. Ja sitten sun alateemat on vaikka tekoäly startupeissa, tekoäly B2B-yrityksissä, tämmöisiä niin kuin. Just näin. Katat sen koko aiheen ja luot tämmöisiä, puhutaan klustereista, ja sitten kun sulla on semmoinen hyvä klusterisisältöä, sä voit kaikki ne vaikka linkata sitten johonkin länderiin, minkä sä oot luonut, ja pystyt luomaan aika semmoista targetoitua sisältöä sitä kautta. Ja me automaattisesti luodaan ne otsikot noihin hakusanoihin. Miten sen opitte kaiken? Ihan vaan tekemällä. Ai niin kuin hardcore googlaa. Tekemällä paljon, kokeilemalla ja epäonnistumalla 1,000,000 kertaa. Se on ollut se aina. Oliko sulla missään vaiheessa sellaista, että ei tästä tule paskaakaan tästä duunista? Ihan sama. On tietysti välillä semmoisia vaikeita koodaushaasteita, missä on ihan silleen, että nyt mun pitää ottaa viikon tauko tästä. Nyt mä palkkaan seuraavaksi koodarin, joka osaa paremmin. Mutta sitten mä aina palaan viikossa dokaamaan pattajalle. Ja sitten mä otan päivän ja sitten mä, että kyllä tää pitää siltikin ratkaista tää ongelma, niin pakko mulla yrittää uudestaan ja uudestaan. Ja on monta päivää, että mä saatan työskennellä 14 tuntia päivässä ja yritän vaan saada jotain ongelmaa ratkottua läpi harmaankiven. Se on semmoista yrittäjän toi on se mitä jengi ei, porukka tiedostaa tietenkin se, että niin yrittäjän tekee pitkää päivää tällaista, mutta että niin just, ja tuossa on se, että kukaan ei maksa sulle palkkaa tuossa välissä. Että kyllä. Jos et sä ala keksimään sitä, niin kaikki nämä sun yritykset, ja, niin kuin, tai siis ei companies, vaan niin kuin, että yrittää tehdä asiaa, niin jos ei se ala tuottaa tulosta, niin se on niin kuin kaikki on hukkaan heitettyä. Sillä niin kuin rahallisesti ajatellaan, että sen saman ajan voinut käyttää johonkin, niin kuin, joka tuottaisi rahaa, mutta sen sä päätet käyttää 200 tuntia kuukaudessa. Silloin se on se, mikä ei koskaan tuottanut yhtään mitään. Ja jos sitä touhua jatkaa riittävän pitkään, niin sitten kohta ei tarvitse hakea yhtään mitään. Se on just näin, että tässä tapauksessa oli helpompi lähteä edistää tätä, että mä tiesin, että meillä on hyvä positiivinen keissi aikaisemmasta firmasta. Me saadaan tämä tuotteistettua tuhansille muille, niin siinä on jotain arvokasta meillä käsillä. Alun perin mun ei ollut tarkoitus perustaa firmaa, mutta siinä kohtaa, kun mulla oli asiakkaita, jotka oli valmiita antamaan mulle rahaa, niin mulla oli pakko perustaa firma ja avata pankki. Iski. Pakko velottaa sitten näitä asiakkaita. Et sen takia se firma on perustu vasta maaliskuussa, eikä tammikuussa. Niin. Eli sä teit jonkun oman softan alun perin, missä sä otit GPT:n käyttöön, ja sit sä vaan niin itseksesi kikkailit menemään sillä. Niinkö? Kyllä. Että ensimmäiset koodit on Mutta Market Tailorhan oli myyty jo siinä kohtaa pois. Market Tailor on vähän myöhemmin myyty, mutta se on ollut semmoista, sanotaan niin kuin
semmoista niin kuin hiljaiseloa semmoista, että me saatettiin, osa meni niin kuin osa-aikatöihin muualle jo siinä kohtaa, että me tiedettiin, että meidän myynti ei kasva, ja sitten markkinatilanne varsinkin tässä 23, niin on aika haastava ollut saada niin kuin käyntiin. Me yritettiin syksyllä nostaa, syksyllä 22 yritettiin nostaa rahoitusta, se pitkittyi tosi pitkään, ja me luultiin, että niin kuin nyt niin kuin, tämä on varmaan tässä, ja sitten lopulta sijoittaja päätti vetäytyä siitä kuviosta pois, niin siinä kohtaa me tiedettiin, että no niin, se on varmaan tässä, niin kuin, että ei löydy enää niin kuin tämmöistä happea enää jatkaa tätä. Niin tiedätkö, jos tulee semmoinen niin kuin suuri vastoinkäyminen, niin sitten se vie sen kaiken niin kuin tuulen purjeista. Mutta että meillä oli business, mikä oli sanotaan niin kuin pikkasen niin kuin kannattavuuden puolella, niin sitten mä ajattelin, että nyt on hyvä hetki myydä se. Nyt on tosi paljon ostovolyymiä tuolla markkinoilla. Okei. Miten se on niin kuin, miten sä löysit itsellesi ostajan? Siis, niin kuin, miten se prosessi on? Etenkin just tuossa on tuo niin sijoittajakeissi, mikä sitten ei niin toteutunutkaan, ja sitten niin kuin, siinä voi sanoa, että todennäköisesti runwayta ei ole ihan niin liikaa kuitenkaan, niin sitten tulee niin pieni kiire, että nyt olisi joku hyvä löytää. Miten sä ylipäänsä päädyit siihen, että okei, myydään tämä homma, siis silleen, että koska mä tiedän itse pitkän linjan yrittäjänä, niin tuossa kieltämättä siinä tulee semmoinen turnausväsymys ja silleen, että no, jos ei sijoittaja halua olla messissä, niin että kukaan ei halua tätä. Ja että sitten siinä kohtaan lähtisi etsiä ostaja, joka kuulostaa vielä isommalta duunilta. Miten tämä koko prosessi menee? Me tiedettiin, että meillä on siinä niin kuin taustalla hyvä tekki, joka toimii. Me tiedetään, että sille on niin kuin kysyntää oikeassa käsissä. Ja sitten tultiin siihen tulokseen, että jos tässä on kokenut tiimi vetämässä tätä, joku, joka osaa tehdä outbound-myyntiä kunnolla, ei inboundia välttämättä pelkästään, niin sitä kautta se pystyisi menemään ihan seuraavalle tasolle sitten. Ja näiden sijoittaminen, löytäminen, tai siis ostajien löytäminen, niin ei se vaikeaa ole, sanoisin. Että sen Okei, siis sä menet vaan Googleen, että do you wanna buy my company, ja sitten se tulee LinkedInistä todella lupaavia linkkejä sitten. Moni sanotaan näin, että moni konsulttiyritys saattaa haluta parempia katteita sillä, että ne tuo sen konsultoinnin kylkeen tämmöisen tuotebisneksen. Niin me löydettiin tämmöinen ostaja, joka oli tehnyt ABM:ään liittyvää, eli account-based marketingiin liittyvää konsultointia vuosikymmeniä, niin hän oli tosi kiinnostunut tästä. Miten sä löysit sen? Se löytyy LinkedInin kautta. Googlesit vaan, että niin kuin LinkedInin laitot, että LinkedInin kautta ABM ja sitten henkilöhaku ja mielellään jenkit, koska siellä tietysti on parempaa halukkuutta ja rahaa, niin sinne sitten. Ja sitten sekin piti ihan itse tehdä. Se kaikki pitää tehdä. Kyllä. Joo. Todella mielenkiintoista. Kauan sinä menisit siinä prosessissa, että se siitä, että löytyi ja siihen, että se osti? Lopulta siihen ei mennyt kuin pari kuukautta, kun päätettiin tiimin kanssa, että nyt voitaisiin ruveta etsimään potentiaalisia ostajia. Joo. Et siinä ehkä niin kun, jos on pieni yritys, niin välttäisin sitä, että lähtee miltään niin kuin liian isoilta yrityksiltä etsimään semmoista potentiaalista kauppaa, vaan että keskittyy semmoisiin niin kuin pienempiin. Mä olin aikaisemmin töissä semmoisessa kuin Ustrace nimisessä helsinkiläisessä startupissa, niin se myytiin vastaavalla tavalla niin kuin jenkkeihin tämmöiselle ehkä keskisuurelle konsulttitalolle. Eli siellä oli tämmöinen software-konsultointi. Niin, eli sä näet sieltä tavallaan vähän mallia, että okei, tällainen itse asiassa voi tehdä. Kyllä. Onko se myös se paikka, missä sitten sä tavallaan opit noi sun koodaustaidot? Ei, itse asiassa mä opin koodaamaan vasta, kun mä olin Piilaaksossa, asuin vuoden ja sitten kaikki siellä, mä hain product management-tyyppisiä rooleja, niin kaikki kysy, että osaanko mä koodaa. Ja mä menin sinne alun perin selvittämään, mulla oli MVP tämmöisestä B2B-dynaamisesta hinnoittelusta tämmöistä tuotteesta, että olisiko sillä kysyntää. Ja sitten kun kaikki kysyi, että osaanko koodaa, niin mä jouduin myymään ei-oota, että en osaa vielä tässä kohtaa. Ja mä olin 2 kertaa aikaisemmin yrittänyt, että yliopistossa jonkun verran koodauskursseja ja sitten omatoimisesti aina kuukauden verran kokeiluja ja todennut, että ei tästä oikein tule mitään. Pythonia vai mitä kieltä? Pythonia,
vähän Javaa, jonkun verran C:tä, tämmöisiä niin kuin, vähän kokeilee. Ja sitten lopulta mä löysin sen innokkuuden siitä, että product managereita, niillä monesti pyydetään, tai toivotaan, että olisi tämmöisiä niin kuin, data-analyysitaitoja. Niin sitten Python on se työkalu data-analyysiin. Niin mä lähdin sieltä sitten oppimaan sitä data-analyysiä, ja jossain kohtaa tajusin, että mähän on halunnut olla yrittäjä jo monta vuotta, että mitä jos mä tästä laajennan vähän mun osaamista, niin mä pystyn luomaan omia palveluita itselleen. Mä en koskaan ole enää riippuvainen siitä, että tarvitsisi palkata CTO tai vastaava. Ja pystyy luomaan se MVPn ja sitten sen jälkeen nostamaan rahoitusta, ja sä hyppäät sen pre-seed-rahoituksen yli ja hyödyt siitä korkeammasta valuaatiosta. Et näin mä niin kuin näkisin sitä itse. Et monilla nuorilla on kiire. Ne haluaa saada heti aikaan. Totta kai, tietysti. Ja mä taisin olla... Miksi pitäisi venata 5 vuotta tai 10 vuotta, kun se voisi saada heti? Niin, vaikka sitä voikaan. Ja mä olin just samassa niin kuin junassa aikaisemmin, ja sitten mä tajusin, että mä pystyn luomaan paremmin tuotteita, kun mä pystyn ymmärtämään, että miten niitä luodaan, ja pääsee lähemmäs myös asiakkaan näitä tarpeita. Mä taisin olla 27, itse asiassa 25 tai 6, kun mä rupesin koodaamaan vasta kunnolla. Siitä on niin nyt 6 vuotta suurin piirtein. Siitä taas nähdään se, että niinku kaikki ei tarvitse aina mennä niinku ihan ikuisuutta. Kyllä. Ja tämä tässä onkin, kun puhutaan, että niinku, etenkin tämmöisellä 20-sillä, 30-silläkin miksipä ei, niin on niinku kiire, halutaan kaikki saada heti, mutta se varmaan niinku juontaa nimenomaan siis siitä, että meillä on niin paljon vaihtoehtoja meidän pöydällä koko ajan. Tämä meidän tavallaan probleema tällä hetkellä tässä meidän maailmassa, missä me eletään, on se, että meillä on niin paljon vaihtoehtoja, jonka takia se, että mä valikoin nyt summan mutikassa yhden asian, mikä tällä hetkellä kiinnostaa, ja mä huomaan 3-4 vuoden päästä, että tämä ei johtunut yhtään mihinkään, niin se on samaan aikaan niin kuin tämmöisessä niin yksinkertaistettuna niin 3-4 vuotta on heitetty hukkaan, joka olisi samaan aikaan voinutkin olla jotain, niin jos mä olisin valikoinut toisin, niin sitten mä itse asiassa olisinkin nyt jossain ihan muualle, mulla olisi helikopteria ja kaikkea muuta. Kyllä. Ja sitten tästä tulee just se, että mä haluaisin nopeasti nähdä vaan se, että toimiiko tämä vai eikö, jotta voin kokeilla toista, ja siihen ei tule sellaista sitoutumista. Kun taas mennään jonnekin Jeesus Nasaretalaisen maailmaan, missä, tiedätkö, isä on suutari, niin pojassakin tulee suutari. Sulla ei ole mitään muita vaihtoehtoja. Jatkat sitä suutaritouhua. Joku jossain kohtaa keksi sukulinjassa, että mä pesen lattioita, niin sitten siellä on kaikki 10 sukupolvea pesemässä lattioita. Ja periaatteessa se on sinänsä helpottavaa, että hei, kun mulla ei mitään muuta vaihtoehtoja, mä voin pestä ainakin lattiat ihan älyttömän hyvin. Ja tämä on niin kuin varmaan siinä se, niin kuin se iso probleema. Mutta on aika huikeaa, että äijän siis 6 vuotta vaan koodannut, ja niin kuin, nyt on niin kuin jo firma numero 2, mikä niin kuin menee. Onko sulla ollut pelkästään vaan ruusulla tanssimista tämä sun elämä? Ei. Kuulostaisi vähän siltä. Vähän piilaaksossa. Ja sanotaan näin, että mulla oli aina niin kuin visio siitä, että mä haluan tehdä rahaa. Sanotaan näin. Okay. Eli tämä juontaa juurensa siihen, että mun äiti kaikessa viisaudessaan keksi, että saadaan kouluarvosanat ylöspäin sillä, että maksetaan rahaa siitä, mitä parempia numeroita tulee kokeesta. Hyi kapitalistinen malli. Kyllä. Ei toimi Suomessa. Mun keskiarvo meni 7,4:stä 9,1, ja sitten sain siihen stipendin vielä päälle sillä, että niin hän tiesi, että okei, tämä toimii, niin palkitaan tällä. Ja niin kuin pitkälti sillä polulla ollaan niin kuin oltu enemmän tai vähemmän menestyksekkäästi, että mä menin ensimmäisenä Aalto-yliopistoon lukemaan sähkötekniikkaa, että mä oon taustaltani sähkötekniikan diplomi-insinööri, ja sitten mä tiesin tokana opiskeluvuonna jo... Supersähkäri. Niin, ja sitten mä tiesin tokana opiskeluvuonna, että mä haluan myös mennä kauppikseen. Niin sitten mä oon valmistunut yhteensä 5 vuodessa näistä molemmista tutkinnoista, ja oikeastaan se lopputavoite on oppia mahdollisimman paljon. Oppia eri taitoja, mitä voidaan käyttää hyödyllisesti. Mä tiesin, että se ala itsessään ei ehkä inspiroi niin paljon tämä sähkötekniikka, mutta se on hyödyllistä tehdä jotain vaikeaa ja tehdä se loppuun asti. Se on äärimmäisen hyödyllistä, koska yrittäjyydessä se on jatkuvasti läsnä tämä teema. Pitää paikkansa.
Olit sä mukana kryptoissa silloin, kun kryptot lähti En. 2012? Ja- Miksi et sä ollut silloin mukana niissä? Ja mä oon miettinyt, se on ollut varmasti sitä aikaa, kun mä oon yrittänyt valmistua vaan nopeasti ja näin poispäin. Siinä oli semmoinen niin kuin periaatepäätös, että on niin paljon eri asioita, mistä mä oon kiinnostunut, niin mun pitää systemaattisesti valita niitä, mihin mä en aio kiinnostua ja panostaa. Ja ehkä jälkikäteen niin kryptot olisi ollut semmoinen, missä olisi voinut nopeasti tehdä rahaa ja paljon. Mutta mä oon kuullut näistä ekan kerran vasta 2017, olisiko se ollut joulukuuta. Mä näytin mun äidille, kun ne käyrät meni ihan niin kuin pystysuoraan. Sanoin, että no, tuosta ei varmaan niin kuin enää paljon ylemmäs mennä. No, Eipä. siitähän ne kolminkertaistui vielä jossain kohtaa ainakin Bitcoin. Kyllä, pitää paikkansa. Ja sitten taas niin kuin tekoälyn kanssa, niin se oli aikaisemmin paljon semmoista, että sun piti mennä tosi syvälle siihen, että sä pystyt tekemään sillä mitään hyödyllistä, sanotaan niin kuin näin. Ja semmoisena henkilönä, joka ei koodaa, niin sanon, että aika vaikeaa. Niin sitten tällä kertaa oli semmoinen, että tätä mahdollisuutta mä en halua missata. Mä tiesin, että nyt on mahdollisuus luoda jotain aivan niin kuin huikeaa, kun tekoäly tulee. Niin, nyt mehän ollaan tässä niin kuin tekoälyn kanssa, siis käytännössä sanon näin, että tämä on niin kuin jopa turboahdettu krypto, siis silleen, että niin kuin ne mahdollisuudet, mitä tässä voi saavuttaa. Mulla oli vähän samantyyppinen tarina siis sillä tavalla, että 2012 mä kuulin eka kertaa Bitcoinista, ja mulla oli inhottava asenne siihen aikoihin. Siis mä olin just aloittanut kauppakorkean, ja mulla oli aika semmoinen negatiivinen asia kaikkeen uuteen. Siis silleen, että niinku, sellainen perussuomalainen negatiivinen asia, että joo, ei. Että niinku, joku tulee sanomaan, että hei, olisi tämmöinen setti, niin ensimmäinen vastaus on, että okei, joo, ihan jees, mutta ei. Tiedätkö, tämä on oikein niin kova kohdattu suomalaisen niin asenteeseen. Ja olisi varmaan muuallakin, mutta siis mä näin suomalaisen puhun Suomesta. Ja sitten seuraavan kerran 2016 mulle esiteltiin uudestaan. Niin tuli uudestaan Bitcoin-terminä. Meni monta vuotta, että mä en ollut kuullut mitään siitä. Sitten uudestaan. Ja sitten se oli toi Henry Brady, jolla on tämä CoinMotion. Siinä on se Brazos aikaisemmin nimeltään. Ja sitten se sanoi, että osta Bitcoinia. Se oli silloin $200 kappale. Sitten mä okei, no vitsi, tämä on toinen kerta, kun mulle sanotaan. Ja sitten siinä välissä oli tapahtunut muutoksia mun omassa asenteessa sille että mä olin niin kuin muuttunut sitä kielteisestä tyypistä enemmän myönteiseksi tyypiksi. Ja sitten mä ostin siinä vuodenvaihteessa, mä ostin tosi vähän, että siis mä ostin sen verran, että niin kuin, mitkä mä oon valmis häviämään, sen kohtaan mä olin aika persaukinen, jonka takia ei ollut paljon ostettavaa, mutta mä osunkin ihan kivasti siihen niin nousuun, ja sitten mä tajusin sen, että vaikka niin kuin, rahallisesti se ei ollut kovin kummoista, mutta niin kuin prosentuaalisesti ihan järjettömiä nousuja, ja sen saataan jotain hauskaa siihen aikoihin, sitä kun sitä nousi, sitten mä olin miettimään, että okei, nyt jatkossa, niin kun tulee uusia juttuja, niin mä lähden niin lähtökohtaisesti alan niin olemaan positiivinen uuteen ja niin kokeillaan, koska niin kuin, mikä se mun niin kuin, häviö sit siinä on. Ja sitten mä aloin sitä noudattamaan, ja sitten mä ainakin pääsin just sillä, että niin kuin, tuli parempia firmoja tehtyä, ja vaikka minkälaisia juttuja. Sitten tuli totta kai sitten konkkakin, kun toi korona iski ja tälleen, mutta sitten tehtiin tämä uusi firma, ja nyt se taas niin kuin, juoksee tosi nätisti ja ylöspäin. Ja sitten kun tuli tämä tekoälyasia, alkoi nousemaan pinnalle silloin just 3 vuotta sitten, mun broidi, joka itse asiassa vähän samalla tavalla kuin säkin, aloitti vasta kauppiksen tyyliin ihan vikona vuosina, vai jopa valmistumisen jälkeen alkoi opettelemaan koodaamista Pythonilla Telialla. Ja sitten silloin se esitteli mulle sen GPT-2, joka oli silloin tämän Hugging Facein juttu. Ja sitten mä olin että ei jumalista, että tämä on muuten siistiä. Että nyt muuten ollaan joku todella kiinnostava juttu äärellä. Ja me myytiin ensiksi artikkeleita, sillä me tehtiin sillä niin kuin 2.5 ja 3 me tehtiin ensin artikkeleita asiakkaille, ja se oli tosi hyvää bisnestä, koska tavallaan, kukaan muu ei tehnyt, me tehtiin nopeasti niitä näin, mutta sitten joutui silti aika paljon muokkaa ja näin, mutta että joka tapauksessa se, että kun alkoi niin kuin positiivisesti suhtautumaan näihin uusiin uutuuksiin, mitä tulee, eikä suhtaudu vaan se, että no joo, katsotaan vähän myöhemmin, vaan että okei, mikä homma, mä opettelen tätä heti suoraan, ja mä haluan löytää se, että mitä mä teen täällä fyrkkaa. Kyllä. Niin se on niin kuin hyvin käänteentekevä se niin kuin ajatustason niin kuin muutos siitä. Tässä ollaan niin kuin, tavallaan growth mindsetin siinä juurella, että mistä se koostuu. Se, että sä suhtaudut positiivisesti
johonkin tilanteeseen, johonkin uuteen, johonkin epämukavaan, niin semmoinen niin kuin growth mindset, sitä ei noin vaan niin kuin saada, mutta sullakin on varmasti tullut niin kuin aikaa myöten, ja on ehkä jotakin semmoisia tavallaan triggereitä, mitkä on kasvattanut sitä enemmän sitten. On siis se kipu, että silloin kun kaikki oli hyvin, niin kuin kauan sitten, niin, että silloin kun kaikki oli, että silleen, kun sä olet 20 jotain niin kuin alle 25-vuotias, sä oot just lähtenyt himasta, sulla on kauppis ja kaikkea tämän koulujutut ja näin, oikeastaan sulle ei ole niin juuri minkään asteen niin haasteita eikä probleemia elämässä. Kyllä. On niin tosi easyä elämä. Tietenkin silloinkin stressasia ja kaikkea, mutta oikeasti tosi easyä. Ja sen takia aika helposti suhtautuu negatiivisesti kaikkeen uuteen, koska tavallaan tämäkin sujuu jo nyt. Mutta sitten kun alkoi tekemään, niin kuin, tuli yrittäjäksi ja alkoi tekemään omia firmoja ja huomasi, että kuinka vaikeita asiat itse asiassa onkaan, niin kuinka vaikeaa oikeasti ansaita ylipäänsä mitään rahaa niin yrittäjänä olemisella. Niin sitten niin kun, mä luulen, että mulla tuli sen kivun kautta ihan vaan, että alkoi niin paljon ärsyttämään se, niin kun, se vaikeus ja se niin kun turpaanotto, että sitten alkoi olemaan niin kun uteliaampi kaikkiin mahdollisiin vaihtoehtoihin, mitkä voi vaan auttaa pääsemään eteenpäin. Mä oon sanonut monesti silleen, että niin kun mindset-asia, siis sehän on niin kun, se mikä sun mindsetti on vaikuttaa ja oikeastaan päättää sen, että niin kun menestyt sä vai etkö. Ja ihan samalla tavalla kuin mä oon itse todella ylipainoinen jätkä, ja sillä voi antaa vaikka mitä syitä, mutta syy on se, että se mindsetti on läskin mindsetti. Niin. Mä oon sanonut, että jos mulle tulisi Arnold Schwarzeneggerin mindsetti, että Arnold Schwarzeneggerin sielu hyppäisi mun päähän, niin mä väitän, että vuodessa mä olisin tiputtanut aivan helvetisti niin painoa. Ihan varmasti. Kyllä. Jos mun mindsetti menisi Arnold Schwarzeneggerin päähän, niin Arnold olisi kohta ihan helvetin fädäri. Se on niin kuin mä väitän, että se on näin. Ihan samalla tavalla sitten taas, että se joku Warren Buffett, sen jätkä tapa tehdä niin fyrkkaa tai Elon Musk, sen sielu menisi jonkun persaukisen kroppaan. Ei olisi kovin pitkään, että se tyyppi olisi persaukinen. Se olisi kohta, että se tekisi ihan decent money ja jossain vaiheessa tekisi ihan älyttömästi rahaa. Kyllä. Ja ihan samalla tavalla, se sama asenne, jos menisi Elon Musk tai joku muun, tiedätkö, sille, että mä annan mun kaikki rahat köyhille ja että kaikki voi viikoksi ostaa ruokaa. No niin hienoa, nyt kaikilla on maha täys viikko ja nyt kaikki, myös sinä mukaan lukiot persaukinen tästä eteenpäin. Upeeta, hieno suoritus. Ja tällä tavalla hävitettiin valtavan määrä fyrkkaa. Niin tämä on sama asia tässä niin kasvuasioissakin ja tässä, että niin pitkään kun sä suhtaudut negatiivisesti uusiin juttuihin, tekoälyyn tai kryptoihin tai ihan sama mihin, niin ihan tasan tarkkaan niin pitkään sun elämä tuntuu olemaan koko ajan, että ei oikein mene mihinkään, niin se on vaan niin jatkuvaa semmoista, niin kuin, että muilla menee kivasti ja itsellä ihan perseestä. Tuohon mihin, kun puhut tästä mindsetistä, niin mä puhun paljon semmoisesta ehkä niin kuin identiteetistä, että miten sä itse näet itsesi. Ja jos se on niin kuin, sulla on jonkinlainen tietty narratiivi elämässä, että jos se on, että minä olen kehonrakentaja tai minä olen kuntoilija tai joku vastaava, niin se on todennäköisempää, että sä meet sinne salille siinä kohtaa, kun se on osa sun semmoista narratiivia, identiteettiä. Sä et neuvottele itsesi kanssa, vaan sä sanot, että tämä on minä, niin siksi minä meen. Ja sitten sen jälkeen... Mutta eikö tämä ole tämmöistä affirmaatiohömppää? Tämä on vähän... Voi olla. Provokatiivinen. Mä itse siis mä oon samaa mieltä sun kanssa, mutta kuulee saattaa olla vaan sillä, että jaha, niin, että kun mä vaan sanon, että mä oon rikas, niin kohta mä oon hirveän rikas. Tämä ehkä liittyy sillä tavalla yrittäjyyteen omassa elämässä, että mä miellän itseni yrittäjäksi. Minä olen yrittäjä. Niin se mahdollistaa ihan uusia juttuja sillä tavalla, että mä voin tehdä viikonloppuisin töitä, voin tehdä iltaisin töitä, ja siinä ei ole minkäänlaisia rajoituksia. Mun ei tarvitse miettiä, että nyt mä vaan niin kuin teen oman tonttini 9-5 ja sitten vaihdan vapaalle, vaan että minä olen yrittäjä, niin minä teen näitä juttuja. Ja nyt tuohon ei varmaan ollut tarkoituksellinen, mutta huomasin, että mä voin tehdä töitä iltaisin ja viikonloppuisin. Kyllä. Ei, minä joudun tekemään töitä. Juurikin näin. Ja siinä on suuri ero, ja tämä on niinku semmoinen, mitä itse niinku omissa puhujakeikoissa ja muissakin mä puhun, että just tavallaan se, että mä saan tehdä jotain asiaa, tai mä joudun tekemään. Mun pitää viedä koira ulos versus mä saan viedä koiran ulos. Ihan sama asia, mutta ihan käsittämätön mindset-ero. Mä saan tehdä töitä myös viikonloppuisin ja niin kuin iltaisin,
tai mun pitää tehdä töitä. Kyllä, se on just näin, ja semmoinen kaikki vastustaminen niin kuin vie vaan energiaa, ja sä et pääse elämässä eteenpäin. Et jos sulla on tarkka visio siitä, että mihin sä haluat mennä, niin sitten jos sä vastustat liikaa sitä tilannetta tai tekemistä, niin se tavallaan on myös haitallista, ja se menee vaan hitaammin sinne kohti sitä maalia. Mutta entä jos ei tiedä, mitä haluaa? Sitten kannattaa käyttää hetki, kannattaa muuttaa vuodeksi Piilaaksoon. Niin se on niinku, tried and tested. Joo, nyt tämä kuulostaa siltä, että se oli hirveä tämmöinen niinku itsensä etsimismatka, mutta sitä se ihan varmasti se myös oli. Sanotaan, että siellä ehkä niinku voimistui se, että mä haluan olla yrittäjä vielä entistä enemmänkin. Että aikaisemmin se oli semmoinen, että no ei mulla ole hyvää ideaa tai ei mulla ole mitään tämmöistä, niinku, mitä mä haluaisin työstää, mutta sitten kun sä meet sinne, sulla on ympärillä 1,000,000 muuta yrittäjää, kaikki yrittää päästä eteenpäin, niin se on vähän silleen, että no, mä haluan olla osa tätä joukkoa. Tämä on tosi niin kuin intohimoinen joukko, joka työstää asioita ja ratkaisee maailman ongelmia eteenpäin. Joo, mä oon samaa mieltä, siis mä itse tykkään tosi paljon jenkeistä. Ihan sama, siellä on niin kuin paljon pahaa ja paljon hyvää, kaikkea siltä väliltä. Media tuntuu tuovan, tai en tiedä, ei edes media, siis tavallaan se some-content, kaikki mitä me saadaan tänne ainakin pohjoiseen päin, niin tuntuu, että se on niin kuin, senhän aina poimitaan ne niin kuin kaikista pahimmat negatiiviset, se tuntuu kauhealta, mutta itse siellä aika paljon pyörineenä, ja sitten niin kuin frendejä sieltä, sitten mä teen myös bisnestä sinne, niin mä tykkään älyttömän paljon niiden semmoisesta tavallaan kannustavasta ja positiivisesta asenteesta. Mulla on ihan sama, onko se aitoa vai eikö. Mutta on aika paljon kivempi saada semmoinen feikki, että hei, mikä meininki, ja asia, mä vähän jeesaan sua, kuin semmoinen suomalainen aito, että tiedätkö, mä lyön sulta, että mikä säkin luulet olevassa, mä lyön sulle kapuloita rattaisia ja kerron verottajalle, jos sulla sattuisi vaikka jotain piilottavaa olevankin, että jos ei muuta, niin saadaan ainakin vähän aikaa ikävyyttä kaverille. Siis nämä kaksi vaihtoehtoa, mä otan todella paljon mieluummin sen niin feikki-iloisuuden sen taustalta. Tai sieltä niin tavallaan oman arkeen, ja mulla ainakin, kun siellä on pyöritty, niin mä oon tullut aina niin paljon motivoituneempana ja inspiroituneempana, energisempänä, iloisempana takaisin sieltä. Kyllä. Myös noin 5 kiloa painavempana. Se ei vaan mitään, grilliruokaa aika hemmetin hyvää, kun se tehdään jossain Texasissa. Sanotaan näin, kun moni sanoo, että no miksi et mene Piilaaksoon ja näin, niin mä sanon aina, että siellä kannattaa käydä inspiroitumassa, kannattaa käydä hakemassa erilaista mindsettiä, verkostoitua, mutta tiedostaa se, että myös Suomesta voi lähteä ja perustaa menestyksekkäitä yrityksiä. Että niitä on tehty aikaisemmin, niitä tulee jatkossakin tullaan tekemään. On. Niistä tosin suurin osa niistä tyypeistä on maailmanmatkalaisia enemmän tai vähemmän. Ei sille, että välttämättä olisi asunut jossain, mutta on ainakin, jos ei muuten, niin viettänyt paljon aikaa ulkomailla. Mulla itsellä kävi sille, että kun mä olin teini-ikäinen, niin me muutettiin Luxemburgiin. Ja se oli mulle semmoinen aha-elämys, siis mä menin kansainväliseen kouluun siellä, ja mä olin semmoinen suomalainen mököttäjä. Semmoinen suomalainen teini-mököttäjä, semmoinen kaikkia vaan niin perseestä. Ja sitten, koska se oli 4 vuotta ennen mun tuloa sinne, niin se oli American School. Ja kaikki opettajat oli jenkkejä aika lailla, ja suurin osa opiskelijoista oli myös jenkkejä. Sitten mä niinku huomasin siinä muutaman kuukauden kohdalla, että hetkonen, että tää niinku mun negatiivinen asenne kaikkeen, tämä niinku hiljainen mökötys, niin tää ei itse asiassa ole hirveän coolia kansainvälisessä skenessä. Siellä oli kansainvälisiä opiskelijoita, kaikilla oli semmoinen tosi iloinen, siis semmoinen oikeasti iloinen hyvä meininki. Semmoinen, mitä mulla ei koskaan ollut Suomessa semmoista niin kuin kellään, ei koulukavereita eikä kellään. Ja silloin mä toisin sen, että hetkinen, että ensinnäkin elämähän on muuallakin kuin Suomessa. Se on eri juttu, jos sä menet viikoksi Teneriffalle, kun että sä vaikka muuttaisi Teneriffalle 8 vuodeksi asumaan. Se on ihan eri juttu. Kyllä. Ja tavallaan kun sä elät siinä niin kuin arjessa ja teet niitä, käyt ruokakaupassa ja sulla on paikallisia kavereita ja näin, niin se on ihan eri fiilis. Ja sillä mä sanoinkin, että sitten me muutettiin, nyt me asutaan nykyään Tallinnassa, ollaan täällä asuttu 3 vuotta, ja sitten me asuttiin tuossa vähän aikaa 1 talven verran, me oltiin Mexico Cityssä, ja sitten mä oon ollut vielä Kyproksella asunut vähän aikaa tämmöistä. Ja mä oon huomannut sen, että sen ei aina tarvitse olla just nimenomaan vaikka just Piilaakso, tai niin kuin, että joku Lontoo, joka on tämmöinen niin kuin meistä, vaan pointti on vaan mennä muualle kuin se, missä sä nykyään normaalisti oot ja elät. Että tavallaan se pakottaa sun aivot käymään ihan uudella tavalla asioita läpi, uudella tavalla kelaamaan, että miten mä pääsen himaan, missä mun hima on, minkälainen se on, onko sitä turvallista,
onko täällä hauskaa, missä täällä pääsee juomaan viinaa, ja kaikkea tämän tyyppisiä niin arjen kysymyksiä. Kyllä. Ja sitten, että miten täällä saisi kavereita, ja sitten kun saa niiden kanssa, että mitä kaikki kivaa täältä löytyy, mitä voidaan kavereiden kanssa tehdä, ja sun aivot joutuu työstämään niin paljon uudestaan asioita, semmoisia perusjuttuja, että yhtäkkiä alkaa näkemään elämän positiivisempana. Siksi mä oon kaikille niin suosittelen aina, että pitäisi muuttaa vähäksi aikaa muualle, vaikka kuukaudessa 2 vaikka. Vähän vähäksi aikaa pois siitä niin arjen jutuista, koska se on varmin tapa raikastua, innostua ja keksiä ehkä jotain uutta. Siinä joutuu ihan niin uudella tavalla oppimaan ne rutiinit uudestaan. Ja mä muistan karkeasti jonkun tutkimuksen, mihin mä törmäsin, missä oli näin, että jos sä oot lapsuudessa muuttanut paljon kodista, niin kuin tälleen sun porukat on muuttanut ja näin, niin se sun kyvykkyys sietää epävarmuutta nousee merkittävästi. Kyllä. Niin mä mietin, että onko kaikilla yrittäjillä niin kuin tämmöistä taustaa ehkä, että muutettu enemmän. Tiedätkö, ehkä joillakin on muutettu. Siis mä muutin, kun ihan muksuna me muutettiin niin kuin ala-asteen aikana, niin siis mä muutettiin tosi paljon. Mä olin niin kuin tyyliin ala-asteen 6-luokkaan mennessä asunut jossain 6 eri 7 eri paikassa, siis Suomen sisällä. Ja sitten selkeä alkoi nämä ulkomaanjutut ja näin. Mutta mä väitän, että se ei välttämättä tarvitse olla vaan pelkästään se muutto, vaan ylipäänsä siis tosi moni menestynyt yrittäjän tulee niin tosi hankalista oloista. Joillekin tietenkin se muutto voi olla semmoinen, että se on niin rankkaa, ja olihan se mullekin ekat, oli tietenkin tosi niin kuin lapsi tottuu tiettyihin ympäristöihin näin, mutta lapsi myös tottuu aika hyvin nopeasti uusiinkin ympäristöihin ja uusiin kuvioihin. Mutta sitten just sekin, että jos vaan on niin elämässä ollut hankaluuksia, niin se resilienssi kasvaa siihen niin paljon, että sitten just yrittäjyys tuntuu luonnolliselta vaihtoehdolta. Et muutenkin, että tavallaan sä oot huomannut sen, että kun näitä probleemia tulee, niin mähän selviän näistä. Eli toisin sanoen, se on minusta kiinni, että miten tässä tulee käymään, eikä tavallaan se johdu jostain muusta. Se syy saattaa tulla ulkoa, että tulee joku korona, joka kaataa firman tai jotain muuta, joku vitsi murhaa sun puolison, tai tämmöisiä kivat synkkiä teemoja, mutta et tavallaan maailma tuo sulle paskaa, mutta se olen minä, joka sen pystyn korjaamaan, ja siitä on todistusaineistoa mun aikaisemmista asioista, että itse asiassa tiedätkö, mä saan ratkaista näitä juttuja. Ja sitten tulee semmoinen, että vähän koukuttuu siihen, että no helvetti, mä haluan kyllä ratkaista kaikkia. Mä haluan enemmän rahaa. Että voi vitsi, mä haluaisin uuden, tää on mun pitkä monologi. Mä ostettiin Porsche Cayenne, joka on mun AV-auto ollut pitkään. Me hankittiin se, ja siis vielä siitä pari vuotta aikaisemmin, niin me jouduttiin miettimään, että onko mulla varaa sähköpotkulautaan. Tiedätkö, siis muutama 100 euroa sähköpotkulauta, että onko meillä varaa tämmöiseen. Ja siitä pari vuotta eteenpäin pystyt ostamaan Porsche Cayenne. Ja se ero tässä oli just se, että niin kun sen sijaan, että mä olisin lähtenyt säästämään silloin, kun mulla oli niin sähköpotkulauta ajatusta, voinko mä sitä ostaa. Jos mä olisin vaan lähtenyt säästämiselle, että okei, mä kuristan mun kuluja vielä pikkasen jostain, että mulla jäisi pari penniä lisää, niin tiedätkö, sitä possua ei olisi mun hankkia. Sen sijaan mä olen miettimään, että mä todella haluan, ton sähköpotkulaudan, jonka sitten ostinkin. Ja sitten mä halusin saada sen Porschen. Ja se oli mulla niinku koko ajan niinku katseessa, että ton mä tuolta haluan. Sitten mä aloin kehitellä keinoja, että millä tavoilla mä saan enemmän fyrkkaa, että mä saan sen auton. Sitten siinä meni, mitähän siinä nyt sitten meni, pari vuotta, tilanne oli semmoinen, että todettiin vaimon kanssa, että nyt ei ole mitään probleemaa, ostaan pois. Ja tiedätkö, kuinka hyvältä se tuntuu? Kun mä menen joka päivä hyppään autoon, niin tiedätkö, mä näen semmoisen, että ai saakeli, se on tuossa. Ja nythän mä haluan Bentleyin, mutta se on niin tavallaan, että ai tämä vanha possu vaan. Mutta tämmöistä on. Joo, ja tuossa on pari teemaa, mitkä on tosi mielenkiintoisia. Toinen on tuo resilienssi, ja sitten on tietysti tavoitteiden asettaminen, ja sitten on myös, että et mieti pelkkää säästämistä, vaan mietit investointia. Ja nimenomaan investointia itseensä. Ja tuosta ehkä just ekana toi resilienssi, niin kuin sanoit, niin moni, jotka on menestynyt, niin niillä on ollut jotenkin kurja lapsuus tai jotakin vastaavaa, mutta ei siinä aina tarvitse olla näinkään, mutta sitä resilienssiä voi itse kasvattaa, kun ihmisillä on niin suuri tarve olla siinä mukavuusalueella, niin mieti, miten sä voit luoda itsellesi kurjuutta. Joo, ihan oikein. Miten tehdä vaikeita asioita? Miten tehdä vaikeita asioita, että aina loppuun asti, että
siinä mielessä se oli niin kuin itselle tärkeää, että opiskelee enemmän kuin muut, paljon ja nopeammin. Niin siitä tulee semmoinen niin kuin hyvä fiilis, että sä oot tehnyt jotain tosi vaikeaa. Armeijan käynti niin kuin ylipäätään, onko se vaikeaa vai ei, mutta se, että käyt loppuun asti, kaikki ei käy kuitenkaan sitäkään loppuun asti, niin... Mä en käynyt. Eikä sillä ole väliä. Mua alkoi vituttaa niin paljon se määrääminen. Mulla on, nykyään mä sain, pari vuotta sitten sain se diagnoosi ADHDsta, ja sitten selvisikin, että sieltä tämä mun auktoriteettikammo on niin tullut. Siis, auktoriteettikammo on kyllä yksi varmaan, mikä kaikkia kanssa yhdistää. Varmaankin, kyllä. Siis jos se tulee joltain muulta, niin se on heti paska idea. Ja ihan vaan periaatteen takia. Kyllä. Mutta noita niin kuin vaikeita tilanteita kannattaa mun mielestä niin kuin omalla tavallaan metsästää, koska ne kasvattaa sun luonnetta niin voimakkaasti. Ja sä tiedät, että jos sä selviät niistä, niin sä luultavasti selviät myös pahemmasta. Ja sitten kun sä teet jotakin, niin kuin sanotaan 10 kilometrin kävelylenkkiä, jos se on vaikea, niin sitten sä mietit, että jos mä en selviä tästä, niin pystynkö mä rakentamaan 10 miljoonan bisnestäkään? Kumpi on helpompaa? Luultavasti se kävely on helppoa. Se bisneksen tekeminen kuulostaa. Mutta ja siis mä voin sanoa, että mä oon kerran elämässäni oikeasti luovuttanut, se oli silloin siellä armeijan aikana, että mä olin siellä, mä olin 3-4 kuukautta, ja sitten mä fakit ja sitten järjestettiin pois sieltä. Mutta se jäi kaivertamaan mua siis sillä tavalla, että mä päätin, että mä en enää koskaan luovuta. Mä otin sen sitten hyvänä kokemuksena sillä tavalla, että jos joskus nyt pitää luovuttaa jossain hankalassa, niin tämä oli hyvä paikka luovuttaa, koska mä olin vielä nuori, ja sitten mä tajusin sen, kuinka epämiellyttävää se oli. Kuinka tavallaan aina sitä joutuu uudestaan niin itsensä kanssa enemmän etenkin miettimään, että jumaliste, että, että come on. Niin sitten niin hankalina hetkenä, kun tekisi mieli luovuttaa vaikka jossain vaikka bisneksessä tai jossain muussa, niin mä ainakin itse hyvin useasti vaan, että tulee jollain tavalla mieleen se armeijan aika, ja sitten ovat, että hei, never again. Niin sitten vaan painaa taas eteenpäin. Kaikista kannattaa ottaa joku läksy, oli se sitten niin kuin haluttu lopputulos aluksi vai ei. Jos sä perustit menestyvän firman tai epäonnistuneen firman, niin aina saat jonkun läksyn, niin kuin, mitä voi käyttää sitten taas voimana eteenpäin. Tai aina löytyy jotain. Ja toi niin kuin tavoitteiden asettaminen niin kuin liittyy osittain niin kuin siihenkin, että siihen niin kuin sulla on joku vaikea juttu, mitä sä haluat saada aikaan, niin sitten sulla on sellainen tilanne, missä sulla on jonkinlainen visio siitä, että miltä se tuntuu. Miten se tuntuu saada aikaan. Mikä sun visio on nyt sitten tämän AI Content File kanssa? Älä kysy. Se on... No massisen selvästi haluat tehdä, se on selvää. Se paljon sä haluat tehdä rahaa? Paljonko mitä? Paljon sä haluat tehdä rahaa, siis paljon sä haluat tehdä massia. Ei välttämättä AI Content File, mutta ajatellaan, se nyt on varmaan niin tie sinne päin ainakin, niin mitä sä oot varmasti miettinyt jonkun summan, näin, että ei mua niin kuin ehkä kiinnosta minkään yksisarvisen perustaminen. Se on niin kuin monesti semmoista niin suurta uhkapeliä, että sinne ei välttämättä kannata lähteä. Jep, se vaatii ihan savanttiporukkaa. Ja sitten moni sanoo, niin kuin, että no Suomessa ei ole kunnianhimoa. Mutta sanotaan näin, että me päästään kyllä niin kuin 10 miljoonaan exittiin jonkun kourallisen vuosien päästä ilmankin. Tämä mun oma... Mitä sä luulet, paljon se menee aikaa? No, se riippuu paljon, kun meillä on epäreilua kilpailuetua, että se voi olla se taas riippuu susta. Hyvä 5 vuotta. Se riippuu paljolti siitä, että kuinka moni juttu menee oikein ja minkä verran opitaan siinä matkalla. Eli 5 vuotta ja 10 miljoonaa. Se olisi aika hyvä. Ihan realistinen, siis voi olla paljon enemmänkin. Mun plani on, mä oon haaveillut, että mä saisin, mun mielestä joku 25 miljoonaa, tosi mahtava. Siis nyt tää voi kuulostaa ihmiset, jotka ei pyörä näissä skenessä niin hurjalta ja niin pöljältä, mutta tosiasiassa, kun ne pitää laittaa ne tavoitteet jonnekin. Ja se voisi olla aika semmoinen niin kuin tavoiteltava, kunhan vaan se löytää niin kuin jonkun hyvän keinon, miten se menee. Ja tässä kohtaa sitä ei voi sanoa. Kyllä. Se on helpompi sanoa jälkikäteen, että menikö yli vai ali, päästäkö lähellekään, yli tai ali siinäkin, ja sitten, että miten sinne päästä, se on helpompi jälkikäteen sanoa. Mutta se, että niitä on tehty ennenkin, ja niitä on taatusti tehdään. Niin kuin, mä sanon, että nyt on helpompi tehdä kuin koskaan aikaisemmin. Kiitos tekoälyn, kiitos näiden kaikkien tavallaan tämän nopeamman niin kuin kehitystahdin, ja siinä, että ihmiset on enemmän vastaanottavaisia uusille asioille. Jos me mennään 100 vuotta taaksepäin, niin porukka oli paljon enemmän sulkeutunutta uusiin juttuihin kuin nykyään. Kyllä. Ja niin kuin teknologiat kehittyi hitaammin ja niin kuin firmat kasvoi hitaammin. Nyt on tällä hetkellä helpointa tehdä fyrkkaa kuin koskaan aikaisemmin.
Ja siinä on jotenkin kans myös nuoret havahtunut siihen, että niinku, tämä on myös semmoinen polku, mitä haluaa seurata, että he etsii semmoista niin kuin, sanotaan niin kuin oman näköistä elämää paljon enemmän kuin mitä ehkä meidän niin kuin ikäpolvia ja näin poispäin. Et silloin kun mä olin itse nuori, niin ei mulla hirveästi ollut esikuvia, että kuka on yrittäjä ympärillä. Oma isä oli ainoastaan niin kuin yrittäjä. Hän oli hautaustoimen yrittäjä, se oli semmoista vakaata bisnestä. Niin Asiakkaat ei loppunut koskaan ei siitä. kyllä. Joo. Niin nykypäivänä sä saatat nähdä, että 18-19-vuotiaita yrittäjiä, jotka on niin kuin pari vuotta jo pyörittänyt jotain bisnestä, niin kuin se skene on muuttunut ihan valtavasti. Ja se on mahtavaa. Siis täällä, mä en sano nimi, mutta täällä on niin 2 suomalaista jätkää, siis kun me muutettiin, niin ne oli siihen aikaan, kanssa muutti, 19-vuotiaita ukkoja, ja ne osti, kun täällä on siis tämä Lamborghinin maahantuonti ja jälleenmyynti, molemmat osti itsellensä Huracanit, 19-vuotiaat jätkät. Ja millä ne teki ne rahat, oli siis se suomalaisia ukkoja, ja ne teki dropshippausta. Ja dropshippauksella ne teki niin paljon fyrkkaa, että ne oli, että hetkinen, Suomessa ei kovinkaan järkevää olla, koska verot on ihan mielensairaat, kaikki maksaa aivan hulluna. Muutti Tallinnaan, ja sitten täällä osti Lambot itsellensä. Ja mun mielestä on aika huikea, 19-vuotiaat ukot. Missä aikaisemmassa vaiheessa maailmaa tämä on ollut niin kuin millään tavalla niin kuin realisesta, mutta nykyään tämä on tämmöistä. Eikä ne ole mitenkään niin kuin erikoistyyppejä, ne on vaan niin kuin tyypit, jotka keksii jotain niin kuin fiksua siinä kohtaa, silloin kun toi dropshippaus lähti liikenteeseen 2016-2014 alueella. Jos olit silloin messissä siinä ja lähdit tekemään, niin siis tuolla on ihan hirvittävä määrä porukkaa, jotka teki valtavia määriä rahaa sillä hommalla. Kyllä. Ja me ollaan nyt tekoälyssä about samassa niin kuin, ja kyllä mä uskon, niin että sillä dropshippauksella pystyy vieläkin tekemään rahaa, mutta vähän eri tavalla. Ja tekeekin. Ja sanotaan näin, että sä perustat uuden web-sivun, niin sä voit lähteä sillä tekoälyavusteisella sisällöllä kilpailemaan niitä, jotka on jo niin kuin siinä skenessä mukana. Joo, etenkin koska nyt mainostaminen jossain kun metassa sun muuta on nykyään kalliimpaa, ja se on paljon vaikeampaa optimoida niitä mainoksia. Kyllä. Et kun sillähän tavalla dropshippauksessa ei kasva, että ne laittoi euron metaan, niin sai sieltä 1,5 tai 2,5 euroa takaisinpäin, jonka se oli hyvä, ja nyt se on niin kuin hyvä, että pääsit niin kuin break-eveniin. Mutta sitten nimenomaan, jos sä nyt hyödynnät tuossa vaikka tekoälyä ja teet sitä kontenttia paljon, niin saat orgaanista trafiikkia, joka on vielä parempaa kuin koskaan aikaisemmin. Nyt ei tarvitse maksaa mainosrahaakaan siihen. Niin. Se on aika systemaattinen ja skaalautuva kanava. Niin on. Nythän on tuossa muutenkin tämä Google-juttu niin kuin Googlen puolelta ja näin, että se oikeastaan vie enemmän ja enemmän pois mainonnasta puhtia ja tuo enemmän siihen orgaaniseen tavoitettavuuteen, koska orgaanisessa cookiet ei ole samanlaisessa roolissa kuin mainonnassa. Kyllä. Toi yksi aihe, mihin ehkä vielä niin kuin palaa toi niin kuin itseensä investointiin, niin miten sulla itsellä, niin kuin, missä kohtaa sä tajusit, että niin kannata välttämättä yrittää säästää kaikkia niitä rahoja, vaan niin kuin investoida omaan niin kuin osaamiseen ja ottaa enemmän riskiä sen suhteen? Mä en ole koskaan ollut säästäjätyyppi. Siis kyllä mulla on niin kuin kaikki, mitä on tullut, niin on myös mennytkin, mutta sitten jossain kohtaa oli niin kuin enemmän sit se, että niin kuin, mihin mä sitä käytän. Ja siis mä ihan niin kuin muksut asti mä oon tehnyt niin kuin, siis bisneksi, että mitä mä olin 6-vuotiaasta jotain, niin me haettiin valtionmetsästä pieniä kuusia jouluaikaa, ja mentiin myymään ovelta ovelle niitä. Mä keräsin tyyppejä mun ympärillä, jotka sitten kantoja. Mä kävin myymässä ne kantoja, kaato niitä puita, ja se oli hyvä, kunnes joku naapuri sanoi, että toi on vähän niin kuin laitonta, koska et saa niin valtionmetsästä kaatella vaan niin puita. Joku piti pilata se ilo. Joo, älä kyllä. Sitten yläasteella noin koulukaverit halusi pelata rahapelejä, ja se oli silloin 15 vuotta tämä ikäraja niissä, niin sitten just mentiin pelaamaan, ja mä toimin niille lainanantajana, että mä olin niin rahoittajana. Mä annoin niille pelirahaa, ja sitten me sovittiin, että niin kuin, niitä piti maksaa tuplat takaisin seuraavana päivänä aina. Jos on 2 euroa laina, se 4 euroa piti tulla huomenna takaisin. Se oli tosi hyvä bisnes, kunnes sitten selvisi, että se oli koronkiskontaa. Mutta sitten taas, että mä oon aina tehnyt tavallaan tuolla niin koittanut jonkunlaisia juttuja löytää. Se on tullut ihan luonnostaan. Sen takia mulla on ollut, että jos mä lähdin jonnekin reissuun, niin mä en oikein niin lähtenyt vaan sinne lomalomalle, vaan siinä on ollut aina joku kuvio taustalla, että mä niin koitan jotain oivaltaa, tai se on niin jollain tavalla, niin kuin, se ei ole vaan tavallaan raha heitetty hukkaan, vaan siinä on jonkunlainen niin kehitystarkoitus. Ja sitten aika nopeasti meni vaan siihen, että
että niin kun, laitanko mä 500 euroa just johonkin vaikka viikonloppureissuun johonkin, vai laitanko 500 euroa Google-mainoksiin tai Facebook-mainoksiin. Ja aika nopeasti, että mä saan 5 huntilla Facebook-mainoksilla, mä saan itse asiassa aika paljon enemmän rahaa takaisinpäin, kun että mä laitan 500 euroa johonkin niin 2 hotelliyöhön viikonloppuun ja johonkin safkaan. Kyllä. Sitäkin tehtiin, mutta se ei ollut sille, että me ei koskaan tavallaan niissä menty niin vikoille rahoilla, vaan tämmöinen niin hotellit ja sapuska on yleensä ollut semmoista niin kuin kaikkea sitä jäljellä jäänyttä, vähän niin kuin semmoista tavallaan, niin kuin, että kun ollaan investoitu jo niin kuin mainontaan tai työntekijöihin tai johonkin muuhun asiaan, niin sitten sitä on käytetty vielä tälle. Ja se on hyvä siinä kohtaa, kun löytyy skaalautuvia kanavia, että mihin lähtee investoimaan. Ja sitten ennen sitä, jos on niin kuin nuori ihminen, niin sitten kannattaa ajatella siihen, että sä investoit siihen, että mitä sä tuut osaamaan tulevaisuudessa ja kuka susta tulee niin kuin sitten isona. Että se investointi voi olla niin kuin sitä, että sä opettelet koodaamaan ja mietit, että missä mä haluan olla 5 vuoden päästä. Olisiko se parempi vai huonompi, että sä osaat koodata tai osaat myydä tai mitä ikinä onkaan. Niin, jos se kiinnostaa. Siis sille, että kun semmoinen niin kuin alustava oivallus tapahtuu päässä, että tuo koodaus on ihan niin kuin, että miten se toi niin kuin menee. Se on merkki siitä, että nyt pitää mennä sitten siihen suuntaan. Ja se, että välttämättä menee koko elämässä siihen suuntaan, mutta nyt ainakin hetken aikaa mennään. Et sekin musta tuntuu, että ihmiset liian nopeasti naulaa itsensä sille, että jos mä alan nyt koodaan, niin mä oon sitten loppuelämäni koodari. En mä halua sellaista. Jep. No no ei tarvi ollakaan. Että teet nyt sitä ja lopetat sitten, kun tuntuu siltä, että ei enää huvita. Ja sitten olet keksinyt varmaan sinne jotain muuta, ja sitten menet sinne. Että tavallaan vähän niin kuin meillä on määräkoira, Napsu, niin minusta siinä on hyvä esimerkki, että se kaveri ei varsin sitoudu hirveän sen niin kuin elämän tulevaisuuden suunnitteluun. Se lähtee ulos, se laittaa nenän kiinni maahan, ja sitten se lähtee seuraamaan hajua, mikä tuli vastaan. Ja se vaihtaa sitten uuteen hajuun, kun tulee uusi parempi haju. Yeah. Ja sillä tavalla me mennään kävelylenkit. Kaveri on onnellinen, me päästään niin kuin hyvä niin kuin köpöttelykäyntiin, ja kaikki voittaa. Ei Napsu sitoudu siinä, että nyt mulla on tämä yksi haju, ja mä tällä nyt seuraan koko loppureitin. Se ei mene silleen, eikä tämä meidän elämä muutenkaan. Tämä pitää mennä nimenomaan silleen, että jos koodaus kiinnostaa, niin opettele sitä. Nyt sekin on niin helppoa, se on niin helppoa, se on ilmasta, se on niin sairasta, että kun siinä ei ole mitään esteitä. Kyllä, se on just näin. Ja jos sulla on internet, niin se riittää. Kirjastokoneella, jos ei ole tietokonetta, niin kirjaston koneelle ja siellä opettelee. Se on just noin, niin kuin sanoit, että kannattaa nojata siihen, niin kuin, mikä itse eniten kiinnostaa. Että jos sä, niin kuin, mä mieluummin käytän 14 tuntia silleen, että mä teen jotain, mikä oikeasti kiinnostaa, versus tunnin semmoista niin kuin hampua tirvessä, että tämä ei kiinnosta, mutta joku sanoo, että pakko opetella koodaamaan tai jotakin vastaavaa, niin se just näin. Ero on aika huikea. Ja ei sillä ole väliä. Niin kuin, teet kuukauden jotain, toteat, että okei, nyt mulla on tämä taito, jos mä tulevaisuudessa tarvitsen sitä, niin mä voin ottaa sen käyttöön. Ja kaikki muut, mitä sä opit, myös skaalautuu aika hyvin niin kuin muihin taitoihin. Et, niin kuin, eihän välttämättä sähkötekniikan opiskelusta ole hirveästi hyötyä suoraan myyntiin vaikka, mutta se on semmoinen niin kuin kokonaisvaltainen niin kuin systeemiajattelu ja muu vastaava, mitä tulee niin kuin ongelmanratkaisuja ja muuta, ja resilienssiä sitten tai muuta, niin kaikki kehittyy siinä samalla. Täsmälleen samaa mieltä. Hei, kiitos erittäin paljon, että tulit vieraaksi tähän jaksoon. Me päästiin, mun mielestä tästä tuli tosi kiva ja opettava jakso. Mä luulen, että jenkin tulee tykkäämään tästä. Kiitos, että tulit ja kaikkea tsemppiä ja onnistumista tuohon AI Content Find. Kiitos Mikael. Skaalaamiseen. Kiitti. Moi moi.